Se, että saa nopeasti aikaa tulet, niin sen oppii vaan treenaamalla. Ja sen voi tehdä tässä vaikka kävelylenkin lomassa. Nyt on kävelty tuommoinen 13 kilsaa. Tossa on hyvä ryteikkö. Kohta otin mukaan tossa 3 kilsan kohdalla ja nyt se on hyvin lämmennyt reisitaskussa. Tullukset on meillä aina mukana. Kuusen alaoksia vähän. Ja näinhän meillä on tulet.